Omena hilloo. Kaikki nämä on maahan tippuneet omeni. Suoraan puun juuresta. Näin ehjää porukka. Sitten omenan kannat ja sellaiset kohdat, mitä ei viiti hilloksi laittaa, niin on täällä. Niistä ehkä voi tehdä vielä keittää niistä jotain litkua ja sitten käyttää sen litkun johonkin tai tehdä mehu tai keittää vaan sitä vihanneslientä. Tässä on mun salainen aseeni. Sitten näihin. Ja sitten vielä pienemmäksi, että voi laittaa tuohon. Saa tehty paljon hilloa, mikä on aika sileetä. Ja sitten on vielä lisää. Yes. Työläinen tarvitsee kahvia. Kofeiinitonta, mutta kahvia. Kakao vai ei kakao? Yritetään vähän. Kiva, kun saman päivän aikaan kerää niinku, no, tyyliin niinku puolikori tällaista. Melkein korillisen ja sitten on vielä niinku valmiin tää niitä. Ja sitten alkaa tekee sit hilloa, niin on niinku saman päivän aikaan se poimittu. Ja sitten myös se tuotekin periaatteessa. No ei ehkä saman päivänä niinku valmista. No mitä se ehkä puhuu silleen, kun mulla ei ole mitään hajua tästä. Mun kannava on aika sekalainen, että siellä on vähän sitä sun tätä, eikä oikeastaan sitä sellaista niin kuin punaista lankaa, mikä silleen katsojalle ehkä sitoo sen silleen mielenkiintoisesti yhteen. Jotenkin kyllä on niin kuin sellainen fiilis, että nyt on tullut se aika, kun pitäisi olla joku yksi keskittymä siihen kanavalle. Tai sitten mä en vaan enää tee sinne videoita, niin kuin lataa, tai siis julkaisee videoita siellä. Niin mä en tiedä, onks mä silleen... Se on aina tuntunut tosi luontevalle, että alkaisi vaan kuvaa ruoanlaittoa ja sitten niin voisi jakaa reseptejä ja sitten sillä. Mä en oikein tiedä, kun toisinaan mua kiinnostaa itseään ehkä katsoa sellaisia videoita, mutta sitten taas, kun mulla ei ole sitä sellaista tietoa, niin musta tuntuu aina, että mä voin vaan tehdä sitä, mikä musta tuntuu hyvälle ja mitä mä rakastan. Et mä en oikeastaan pysty katsojan silmin sitä, että mitä mä teen. Että onko se niinku kannattavaa tai viihdyttävää tai kivaa tai hyvää. Että se on mulle niinku, siitä mä tiedän, että se on niinku hyvä tehdä se, koska jos mä sitä rakastan. Mut sit taas, että onko se niinku menestyksekäs, niin no mitä se on menestys. Että jos ihminen saa tehdä sitä, mitä se rakastaa, niin eikö se ole niinku menestynyt siinä. No. Minä katsoin hillon etenemistä. Katso taas, miten mä pääsen tänne. Täällä on pikkasen esteriitä. Ai ai, loista.
Tän verran on juotu. Tän verran tuli hilloa. Sitten tällaista niinku siirappityyppistä. Tai tällaista siivilöityä hilloa. Ei niin kauheasti, kun loppupeleissä kun ajattelee, että se oli yksi tällainen iso korillinen omeni. Sitten oli vielä yksi oikein pullolla oleva muovikassi. Tän verran.